Mukavaa keskiviikkoiltaa, rakkaat ystävät. Nyt on hyvä hetki huohtaa päivän aherrukselta, mitä laatua se sitten onkaan ollut. Meidän tämän illan vieraamme ahertaa lääkärin tärkeässä ammatissa. Hän on koonnut lääkärikollegoidensa viisauksia kirjan kansien väliin. Ja tänään saamme kuulla, mitä me voimme oppia suomalaisilta lääkäreiltä. Joonas Tolvanen on ammattinsa lisäksi myöskin perinteisen kiinalaisen Shaolin Kung Fu -taistelulajin harrastaja. Ja täällä Ellalla ja Joonaksella onkin jo treenit menossa. Tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen. Lämpimästi tervetuloa, Joonas. Kiitos. Ja Ellakin on sopivasti lämpimänä pikku alkulämmittelyn jälkeen. Kyllä. Joonaksessa ei tunnu missään, mutta ihan hyvät alkujumpat. Kyllä oli mukavat. Mutta sulla oli eilen vähän tiukemmat paikat kenties, vai oliko edes tiukka? Oli kyllä älyttömän tiukka. Minähän olen erikoistumassa yleislääketieteen erikoislääkäriksi, niin mulla oli eilen yleislääketieteen loppukuulostelu. No niin, no miten ne meni? No minähän olin lukenut siihen todella paljon. Minä olin 10 tuntia päivässä, kuukauden päivät. Hikari. Melkein 300 tuntia, niin kyllä ne hyvin meni. Aika vaikeita kysymyksiä, mutta se on hyvä, että se oli yhtä vaikeita kaikille. No mutta jos ne oli sulle vaikeita, niin kerro meille nyt joku, hämmästytä meitä niiden vaikeudella. Kysymys. Niin, mitä siellä esimerkiksi kysyttiin? Siinä kysyttiin semmoista 2 vuoden takaista yleislääketieteen lehteen artikkelia, sen sisällöstä ja muuta, niin se oli vähän vaikea vastata, kun minä en ole lukenut sitä artikkelia. Mutta vastasit kuitenkin. Vastasin hyvin pitkästi. Varmaan täydet pistet tulee. Okei. Nyt ehkä kokeiden arvioijat eivät välttämättä katso tätä lähetystä tai katsoo, mutta milloin sitten tietää, että miten meni? No siksi minä sanoin sen ääneen, koska se on anonyymi arvostelu, niin ne ei tiedä, että se on minun. Ahaa. Okei. Oliko se vähän niin kuin ylioppilaskirjoitukset, eli saiko sinne viedä eväitä mukaan? Ei sanonut mitään, eikä sanonut käydä vessassakaan. Että 4 tuntia jo olemaan. Siinä oli 2 kameraa, minä olin AMK-tiloissa, se oli semmoinen luokkahuone, niin kyllä olisi vessassa olisi mukava käydä ollut, mutta ei ne päästänyt. Joo. Mutta onneksi siinä oli pöytä, niin ne ei tiennyt mitään minä siinä pöydän alla tein. Jaha. No niin. Eli, ja oliko semmoinen sorsa mukana vaikka tai? No, saattoi olla. Niin, siis sä olet valmis lääkäri, totta kai olet tehnyt sitä ammattia vaikka kuinka kauan. Tämä oli siis erikoistumistentti, eli sä olet erikoistumassa yleislääketieteeseen. Joo, se on ihan loppusuoralla. Minä 10 vuotta on kohta. Mä oon tehnyt yksityisvastaanottoja privaattia tässä välillä ja on pitänyt vähän taukoakin. On kirjoittanut näitä kirjoja. Minä olen 8 kirjaa kirjoittanut ja nyt pitäisi ensi vuonna niin kuin viimeistään valmistua. Me pitäisi vielä sairaalassa olla muutama kuukausi. Lääkäriksi kun valmistetaan, niin Suomessa valmistetaan lääketieteen lisenssiä, niin meillä on 50 erikoisalaa, mistä valita. Ja minä itse tykkään tästä yleislääketieteestä. Ja Miksi se on niin mukava? no yleislääketieteestä minä tykkään, kun siinä näkee niin koko elämän kirjo, että siinä oikeastaan saman viikon aikana minä teen neuvolatyötä, niin voi nähdä ihan 4-viikkoisia lapsia ja sitten toisena päivänä saattaa olla ihan kuolleita ihmisiä. Ja näitä elämän loppuvaiheen kysymyksiä, niin siinä pystyy paljon perehtymään koko ihmiselämän kirjon näkee ja todella niin kuin mieltä avartaa. Onko se niin, että varsinkin, en tiedä, tämä voi olla ihan pönttökysymys, mutta jotenkin tuntuu, että terveyskeskuksissa on juuri niitä yleislääkäreitä ehkä eniten, vai? No yleislääketieteen erikoislääkärit ei kovin paljon ole. Nykyisin on vähän ongelma siinä perusterveydenhuollossa, että se pitovoima on huono, että kun ihmiset valmistuu yleislääketieteen erikoislääkäriksi, ne vaihtaa paikkaa, menee yksityiselle tai sitten muihin tehtäviin, kun se siinä on omia haasteita, mutta terveysasemalla on paljon lääketieteen lisenssiä. Niin. No mikä se on sitten se lisää pönttöjä kysymyksiä, sitten kun erikoistuu yleislääketieteeseen, niin miten siinä se osaamisen tai ekspertiisin taso muuttuu? No sehän kun erikoislääkäri, niin se on niin osaamistaso on ihan eri, että se on pitkä koulutus, 6 vuotta opiskellaan, niin yleislääketieteen erikoislääkärit on semmoisia, mikä ottaa huomioon potilaan kokonaiskuvan, laaja-alaisesti hoitaa myös sitä yhteisöä ja on vastuussa myös sitä koko yhteisöä. Minä itse tykkään todella paljon sitä, kun pystyy niinku vaikka semmoisia monisairaita potilaita, joilla on paljon lääkityksiä, niin katsomaan sitä lääkelistaa ihan eri tavalla, että nykyisin lääkärillä on tapana ylihoitaa, ylidiagnosoida, että se lääketiede vähän niin kuin leviää semmoisille alueille, missä lääketiede ei ole aiemmin kuulunut. Esimerkiksi tuossakin minun kirjassa todellinen elinvoima 100 asiat, kun oppia suomalaista lääkäriltä, niin että
vaikka suru ei ole sairaus, se on yksi viisaus tuosta kirjasta, että suruakin monet hoitaa niin kuin lääketieteellisenä ongelmana. Ja sitten näitä yksityisiä, jos on yksinäinen ihminen, niin ajatellaan, että yksinäisyys on niin kuin sairaus, niin yritetään lääkkeellä hoitaa tämmöisiä elämään kuuluvia asioita. Niin siinä mennään ongelmaan, mutta lääketieteessä on se, että ajatellaan, että se kokonaistilanne. No ei kai yksinäisyyteen näin maallikkoajatus nopea, niin ei kai siihen nyt lääkettä olekaan. Niin nimenomaan, että se pitäisi ihan eri tavalla hoitaa. Ja toinen asia, mikä tässä on ongelmana tässä lääketieteessä, kun se leviää eri alueille ja muutetaan noita, että Yhdysvalloissakin nuo verenpainetaudin nuo raja-arvot on laskettu niin alas, että joka toinen yhdysvaltalainen on verenpainetautia sairasta. Niin se on minusta vähän kierroa, että puolet kansasta niin sairastaa jotakin sairautta. Että minun mielestä niin hyvä niin lääkäri hoitaa tautia, loistava lääkäri hoitaa potilasta. Että se pitäisi aina ajatella, että miettii noiden lääkkeiden hyvät ja huonot puolet. No sä oot, Joonas, Joensuusta kotoisin. Minne kaikkialle lääkärin työ sua on vienyt? No mä kun olen erikoistunut vaimon töiden puolesta olla ympäri Suomea asuttu. Mulla on 50 toimipaikkaa ollut tässä. 50? 50. Ja minä olen paljon ulkomailla reissannut, niin minä olen joutunut myös lääkärin työtä tekemään ihan lentokoneessa ja on lähijunassa ja kaukojunassakin. Niin, siis kun kuulutetaan, että nyt tarvitaan lääkäriä. Niin, on joutunut. Tämmöisissä tilanteissa. Niin, esimerkiksi kun minä olin ihan lentokoneen kyydissä, niin kuulutti, että onko lääkäriä paikalla. Niin minä menin paikalle, niin siinä oli vaikea nenäverenvuoto. Niin. Siinä tuli toinenkin lääkäri paikalle. Lentokoneessa on aika hyvät nuo hoitomahdollisuudet. Siinä on paljon niitä. Siellä on paljon tilaa, niin kuin. No siinä on huono tila, se on siinä, mistä niinku vessat on semmoinen syvennys, mutta niillä on niinku salkut tänne hoitovälineitä. Niin se paljon vuoti vertakin sekin potilas nenästä, niin katsottiin ensin, että se on hirveän vaikea. Ei nähty sitä vuotokohtaa, katsottiin sillä. Ei näkynyt, se vähän vaikutti, että se on normaalia ja vaikeampi nenäverenvuoto. Niin siinä alkoi tulla jo vähän äitiä ikävä, kun se ei millään. Koko ajan vuoti ja alkoi potilas muuttua valkoiseksi ja se oli jännittävä tilanne sinne. Ja ihan minuakin rupesi sinne ahistamaan. Ja sitten minä mietin, että kun yksi mun kollega sanoi, että jos asiat ei onnistu, niin ajattele laatikon ulkopuolelta. Niin minä rupesin tonkimaan, että olisiko täällä jotakin, millä minä voisin tukkia sen verenvuodon. Sitten minulla huomasin, että oli virtsakatetri. Niin. Katetri, niin minä ajattelin, että kun siinä on virtsakatetri, ballonki, kun se täytetään, niin se antaa semmoista painetta. Siellä laitetaan virtsaroikkoon, niin minä laitoin sen virtsakatetrin niin kuin sen potilaan nenä ja täytin sen pallongin ja vedin sen, niin se antoi sitten painetta sinne. Se oli siellä takana vuoti sen, niin sekin on niin kuin yksi näistä viisauksista. Jos asiat ei onnistu, niin ajattelee laatikon ulkopuolelta. Niin se sitten toimi se virtsakatetri. Sitten se lentokone laskeutui ja potilaalla oli virtsakatetri nenässä, mutta hän niin kuin verenvuoto tyrehtyi. Tota ei ole välttämättä ajatellut lennolle noustessa, että sieltä tulee pois virtsakatetri nenässä. Mutta näistä maanpäällisistä monista paikoista, jossa Joonas on lääkärinä toiminut, niin mainittakoon muun muassa Kiihtelysvaara, Nivala, Jyväskylä, mutta osataanko me ihmiset sijoittaa tällaiset pienetkin paikkakunnat aina kartalle? Sitä sietää meistä kunkin pohtia ja Ruut selvittää asian. Pan nenää sieltä. Kiihtelysvaara, Nivala ja Jyväskylä. Osaatko sijoittaa Suomen kartalle? Ensimmäiseksi Kiihtelysvaara. No olisit nyt kysynyt jotain vaikka niin Vaasa. Mulla itse asiassa ei ole niinku mitään hajua, missä se on. Mutta siis se on tossa noin. Kiihtelysvaara jonkin Joensuun alueelle. Joo. Olisiko se jossain täällä? Kiihtelysvaara. No nyt menee kyllä vähän arvaukseksi, mutta mä panisin sen tänne. Mä en ole mikään Lapin tuntija. Mä oon asunut niin vähän aikaa Suomessa, että... Ei haittaa. Kiihtelysvaara. Mä luulisin, että se on jossakin tuolla pohjoisessa päässä. Täytyy olla. Yes. Seuraava paikka olisi Nivala. Nivala. Tuolla Oulun seudulla. Tiedän about. Mitäs ajatuksia? No se on ehkä jossain Kuopion lähellä. Nivala. Kyllä mä nyt Nivalan tiedä. Nivala on varmaan Oulun lähellä jossain. Voisikohan se vaikka tässä? Siis tämähän olisi hirveän hauska seurapeli, niin kuin
kaveriporukalla parin punaviinilasin jälkeen, niin läimii tarroja Nivala. Se menee tonne. Ja 3. paikkakunta olisi Jyväskylä. Jyväskylä, se on, kato, puolet. Se on niin kuin jossain... Niin, eikö se ole niinku about jossain tässä? Hyväksytkö? Vähän alemman. Johonkin tohon. Sanotaan, että se on Keski-Suomi. Tai hetkinen, joo, se taitaa tuolla vähän alaspäin. Kysyit Jyväskylää, niin mä saan edes suunninpiirtoista. Tampere. Tossa menee tois, tulee vähän. Olisiko se? No Jyväskylä olisi jossain. Sellaisia vastauksia. Tämmöisellä tolalla on meidän maantiedon seutukuntaa. Tuo Kiihtelysvaara on kyllä yllättävä. Niinpä. No se on tosi pohjoiseen, melkein kaikilla. melkein kaikilla. Kyllä. Se on sulle tuttuakin tutumpi paikka. Joo, siellähän mä olin vuoden päivät. Sitten valitettavasti se oli mulle rakas paikka. Mä tykkäsin äärettömäisen paljon. Todella hyvät hoitajat oli, että olisin halunnut jatkaa kyllä siellä. Mutta siinä kävi semmoinen palveluverkko-uudistus, että se on enää 2 päivänä viikossa auki, enkä mä halunnut etälääkärihommia tehdä niin paljon, niin minä lopetin sille. Niin, tämäkin on muuten mielenkiintoinen tämä, mistä jo vähän tuossa alussa juteltiin. Etälääkärin työ myöskin, sekin on lisääntynyt. Joo, minä en itse hirveästi tykkää sitä. Riippuu tietenkin, mitä sillä niin kuin etälääkärihommalla korvataan. Että se ei korvaa sitä inhimillistä kohtaamista ja ihmisen kuuntelua. Että minusta ihmisen pitäisi, jos hän menee etälääkärin vastaanotolle, niin antaa tietoinen suostumus siihen. Että se on ikävää sitten, jos iäkkäät ihmiset haluaa sen lääkärin kanssa keskustella, niin heidät pakotetaan etälääkäriin. Minusta se ei ole oikein. Jos ihminen haluaa kohdata toisen ihmisen ihmisenä, niin minusta se heille pitäisi suoda se, että pääsee lääkärin juttusille. No sä oot päässyt lääkäreiden juttusille. On tuore kirja käsissä. Todellinen elinvoimasi. 100 asiaa, jotka voit oppia suomalaisilta lääkäreiltä. Ne on tämmöisiä, voisiko sanoa tämmöisiä viisauslauseita, mitä tähän 100 kappaletta koottu. Niin miten tämä kirja syntyi? Se syntyi sillä tavalla, että mulla oli julkaistu kirja 100 asiaa, jotka voit oppia Sauli Mungelta. Niin minun Kiinan viisaukset ja sitten minulta useammat kymmenet kysyivät, että he haluaisivat semmoisia minulta niin kuin lääkärioppeja, että mitä he voisivat normaalissa arkielämässä käyttää. Ja minä sitten rupesin niitä keräämään, niin mulle tuli niitä 400 ja sitten niistä minä valitin 100 parasta sitten. Se on myös, monet ihmiset on toivonut tämmöisiä viisauksia. Ja tuossa on semmoista hiljaista viisautta, mitä niin kuin ei löydy niin kuin oppikirjoista. Ja tuo niin kuin on myös nuorille lääkäreille, jotka aloittaa lääkärin työt, niin siinä on monia semmoisia vinkkejä, mitä niin kuin lääkäri pystyy omassa urassaan aloittelevana lääkärinä hyödyntämään, vaikka se, että kaikkea ei tarvitse hoitaa, että mieluummin hoitaa potilasta eikä laboratoriotulosta. Jos puhutaan niin kuin lääkehoidosta ylipäätään, niin lääkehoito on semmoista, että kun miettii, miksi vaikka hoidetaan verenpainetautia, niin sitä hoidetaan sen takia, että vältetään komplikaatiolta, vai vältetään niin kuin sydänkohtausta, yritetään välttää aivoinfarktia, vaikka munuaisten vajaa toimintaa. Ja sitten kun aloitetaan lääkkeitä, niin pitäisi aina miettiä, että ehkäiseekö se lääke sitten näitä päätetapahtumia. Jos lääke on semmoinen, joka laskee vain sitä verenpainenumeroa, mutta ei vaikuta siihen eli-ikään eikä näihin sairauksiin, niin siinä voi miettiä, että onko sitä lääkettä, tarviiko sitä käyttää. Että monet lääkkeet on semmoisia, mitkä hoitaa niin kuin laboratoriotuloksia, mutta ei paranna niitä päätetapahtumia. Se on se ongelma, kun ne lääkefirmat on semmoisia monikansallisia pörssiyhtiöitä, heitä kiinnostaa rahan tienaaminen, niin kun ne mainostaa niitä lääkkeitä, niin ne ei puhu sitä, minkälainen niiden lääkkeiden teho on. Että monilla iäkkäillä lääkehoitoa kasaantuu, puhutaan polyfarmasiasta, että käytetään paljon lääkkeitä. Ja lääkäreiden se on hyvin helppo aloittaa uusia lääkkeitä, mutta se on isompi kynnys lopettaa lääkkeitä. Mutta minäkin yleislääkärin työssä näen, jollakin saattaa olla 30-50 tabletteja joka päivä. Näin ihan kärjistettynä isompi. Niin se aina kun mulla tulee vastaanottopotilas, niin mä ensin katson lääkelista, että onko sillä joku, jos tulee vaikka virtsaoireiden vuoksi vastaanotto, ei virtsalla kulkemaan, niin minä lähden sitä lääkelistä, että katson, onko siinä semmoisia virtsan kulkua jarruttavia, estäviä lääkkeitä. Ja sitten, jos niitä sitten lopettaa, niin pienellä vaiva saattaa parantua sillä tavalla, että yksi lääke lähtee pois ja vaiva häviää.
Ja sitten ei tarvitse mitään laboratoriotutkimuksia, ei tarvitse mitään niin kuin kuvantamistutkimuksia, niin se on kustannustehokasta, että niin kuin pienellä vaivalla ja potilas on äärimmäisen tyytyväinen, kun lääkkeet vähentyy, tämmöiset, jotka aiheuttaa haittoja ja saat semmoisen hyödyn, mitä ne on tulossa hakemaankin. Vaivat vähentyy. Kyllä, kun lääkkeitä ei ole olemassa ilman haittoja. Että sinne aina lääkkeessä pitää miettiä sitä hyötyä ja haittaa. Ja Suomessakin käytetään paljon lääkkeitä, mistä ei niin kuin varsinaista hyötyä ole, että niitä niin kuin käytetään. Ja se on ongelma tosiaan, kun ne lääkefirmat sitten esittelee lääkärille lääkkeitä, niin ne vähän niin kuin niitä tuloksia vähän kuorruttaa sillä tavalla, että ne yrittää tehdä ne myytäväksi. Että se kannattaa aina kysyä, että onko se niin kuin semmoinen absoluuttinen riski, paljonko se vähenee ja paljonko tarvii hoitaa potilaita yksi vaikka kuolintapaus. Kuolintapaus vältetään me puhutaan lääkettä NNT-luvusta, että numbers needed to treat, että paljonko vaikka, jos tarvii 50 potilasta käyttää lääkettä, niin yksi kuolemantapaus niin kuin hoituu. Että mieluummin sitten jos aloittaa sitten lääkkeen suuren riskin potilaalle, että ei hoida sitä laboratoriotuostetta pelkästään korkea kolesteroli, ei siihen keskity, vaan keskittyy myös riskitekijöiden verenpainetautiin, diabetekseen, tupakan poltto. Että tupakan poltonkin lopettaa, niin onko se 36% niin kuin vähentyy tämä kuolleisuus? Tupakan poltto. Täällä on Joonas paljon semmoisia kryptisempiä myöskin tämmöisiä viisauksia tai otsikoita. Tässä on esimerkiksi tämmöinen, kun on kaulaa myöten ulosteessa, ei kannata loiskutella. Mutta sitten oli sellainen, jos kuulet kavioiden kopsetta, se on yleensä hevonen eikä seepra. Mitä sillä tarkoitetaan? No se tarkoittaa, että yleiset sairaudet on yleisiä ja harvinaiset sairaudet on harvinaiset. Nykyisin ihmiset käyttää paljon tekoälyä ja ne tulee vastaanotolle semmoiseen. Joskus saattaa, kun minä yksityisvastaanottoa käyttänyt, niin niillä on itsellä diagnoosivaihtoehtoja. Niin. Ja semmoisia harvinaisia sairauksia, niin minä sanon niille yleensä tämä viisalla, että yleiset sairaudet on yleisiä, että katsotaan ensin nämä yleiset sairaudet. Vaikka jos potilaasta tulee mahankivun vuoksi, niin närästys on aika yleinen vaiva ja ummetus on yleinen vaiva ja mietitään, olisiko näiden asioiden hoito ilman ennen kuin rupeaa niitä monimutkaisia tuhansien eurojen tutkimuksia pyytämään ja noita koko vartalon magneettikuvauksia, mitä monet ihmiset käy niissä sitten varmuuden vuoksi. Niin, mutta sekin voi olla harrastus. Voihan se kyllä. Ihminen saa harrastaa vaikka mitä. Kallis harrastus. Kyllä. Jotkuthan harrastaa sitäkin. No sitten sitten on tämmöinen, tee vain mitä tarvitsee tässä hetkessä. Niin. Mitä avaa sitä, Joonas? Minusta se on hyvin kaunis, semmoinen yksinkertainen asia, että se on semmoista hetkeen tarttumista, että minäkin olen monesti sanonut, että me Shaolin Kung Fussa, kun minähän Shaolin Kung Futa harjoitellut puolet elämästä, niin yhteen asiaan keskitytään kerralla, että esimerkiksi jos pilkkoo polttopuita, sitten jos riitelee vaikka vaimon kanssa, niin riitelee vaimon kanssa, ei pilkko polttopuita ja riitelee vaimon kanssa yhtä aikaa, keskittyy yhteen asiaan kerralla. Joo. Niin tuota viisautta voi niinku soveltaa koko oma elämä. Tulee sekä riideltyä että pilkottua paljon. Niin siinä kumpikaan ei sitten mene. Se riita ei onnistu, eikä sitten polttoput onnistu. Niin, eikä vahingossa tuu pilkotuksi vaimoa. Niin kyllä. Ja sitten on vielä kolmas. Jotkut asiat lämmittävät vain hetken, mutta pian on entistä kylmempi. Niin. Juuri näin. Kun monet ihmiset, ainakin iäkkäät haluaa vaikka, minä tuossa esimerkiksi nostin tuon kortisoni, että monet haluaa joka vaivaan kortisoni. Niin. Kortino on semmoinen, joka tulehusta, inflammaatiota rauhoittaa, niin haluaa kortisoni, mutta kortisoni ei ole ratkaisu kaikkeen vaivaan. Että jos ennen vanhaa hoidettiin, kun minä aloitin lääkärin työt, niin tenniskyynärpäitä kortisonin piikeillä, mutta sitä on tutkittu, että se uusiutuu entistä herkemmin ja siitä on lyhytaikainen vaiva ja sitten entistä kylmempi on sitten myöhemmin. Että ei sitäkään niinku lääketieteessä, minä tykkään myös siitä, että se lääketiede ei ole semmoinen staattinen asia, se on dynaaminen koko ajan muuttuu, että kun tulee tietoa, se siirtyy vähän niin kuin valtamerilaiva, se ei ole mikään pikkupaatti, että aina niin kuin muuttuu, että kun tulee enemmän tietoa, niin hoitomuodot vaihtuu, niin se on sillä tavalla hienoa, että kun tulee uusia, niin luovutaan sitten. Se on tärkeä lääkärin työssäkin koko ajan, on elinikäinen oppija. Kyllä. Elinikäistä oppia voi varmasti harrastaa myös toisessa Joonaksen intohimolajissa, eli Shaolin Kung Fussa, jota hän käy treenaamassa Kiinassa säännöllisesti. Katsotaan, miltä se näyttää, kun tosi taitelijat sitä tekee. Okei, Joonas, aika komeen näköistä touhua. Mitäs harjoitteita tässä tehdään?
No tässä me harjoitellaan perinteitä Shaolin Kung Futa Wang-perheen Shaolin Kung Futa. Shaolin Kung Futa on hyvin erilaisia tyylisuuntia, niin meillä on tämä Wang-perhe, missä harjoitellaan käytännön itsepuolustusta liikesarjojen kautta. Tässä minun pitkäaikainen kung fu-mestari, me ollaan Dengfengin pienessä kylässä, harjoitellaan näitä käytännön itsepuolustustekniikoita. Okei, ja näitä hiotaan ja harjoitellaan kunnes? Vuodesta toiseen sillä tavalla, että se tulee niin kuin luonnosta. Meillä voi ajatella, että Shaolin Kung Fussa on kolme vaihetta, että analysoi ja jätä. Että ensin opitaan nämä liikkeet, miten niitä treenataan. Sitten analysoi, että millä tavalla keho liikkuu, miten tehdään voimantuottoa ja muuta. Sitten viimeinen vaihe on, että jätetään kaikki nämä tekniikat. Sitten se tekeminen on sulavaa, ei mietitä mitään. On semmoista sulavaa, pystytään varautumaan kaikkeen. Että Shaolin Kungfussa on 3 suurta tyhjyyttä. On silmien tyhjyys, kun vastustaja hyökkää, niin pystytään tarkkailemaan, miten hän hyökkää. Sitten on mielen tyhjyys, pystytään niin olemaan täysin sitoutumatta siihen voittoon tai häviöön, että elätään siinä hetkessä. Sitten on kehon tyhjyys, kaikki niin nämä lihasjännitykset raukeaa ja pystyy tekemään niin voimalla kaikkia niin liikkeitä tekemään. Meilläkin on niin erilaisia tyyliä. Minä nykyisin treenaan semmoista shinjiitä, se on se mieliaikomusnyrkki, niin siinä on semmoisia hyvin yksinkertaisia liikkeitä. Ja ne on hyviä. Jos tulee väkivaltatilanteita, niin ne sitten auttaa niin kuin antaa semmoista varmuutta ja voimaa. Se pitää niin kuin minun elimistö hyvässä kunnossa. Niin onko se sulle liikuntamuoto vai onko se filosofia, onko se mielentyyneyttä, onko motiiveja useita, miksi tämän lajin olet valinnut? No se oikeastaan on minun oma henkilökohtainen motivaatio, niin se pitää minun elimistön kunnossa ja se antaa mulle myös semmoista rauhaa ja mukavaa rutiinia elämää. Ja meillä tuossa Shaolin Kung Fussa on tuo filosofia myös läsnä ja minun näistä Kiinavusta minä olen useamman kirjan kirjoittanut Soturumunkin oppipoika ja Soturumunkin perintöä, tämä 100 asiat, jotka voit oppia Shaolin munkelta, niin siinä on paljon näitä pehmeitä, kauniita arvoja, mitä niin kuin pystyy omassa elämässä niin kuin soveltamaan. Kun me aina ajatellaan Shaolin Kung Fussa, että mikä ei ole pysyvä, että elämä on jatkuvassa murroksessa, niin sekin minä tykkään perehtyä tähän filosofiaan. Ne on kyllä komeita kuvia sieltä sun Kiinan reissuilta. Kyllä sä ihan tosissaan tähän hommaan oot mennyt. Sä käyt vuosittain Kiinassa. Viime syksynäkin kävit. No syksyllä kävin ja sitten nyt on taas ollut korona-ajan jälkeen on vuosittain käynyt. Kohta ei nyt ihan 20 kertaa, mutta toistakymmentä kertaa kuitenkin. Ja 2011 lähtien on tosiaan tämä nykyisen kung fu-mestarini kanssa käynyt. Ja joka on täällä sun minun kanssa tuossa ja minähän Suomessa sitten opetan ilmaiseksi. Jos joku haluaa Shaolin Kung Futa opettaa, niin tervetuloa vaan, että minä ilmaiseksi opetan, en pyydä sitä mitään rahaa. Että jos Joensuun seudusta jotakin kiinnostaa, niin voin kyllä opettaa sitten. Joo. Miten sä alun perin tähän, miten löysit lajin? No minä olin 17-vuotias, kun menin ensimmäistä kertaa Kiinaan lukiolaisena. Minulla ei ollut kesätöitä ja minä halusin seikkailua kokea, niin minä menin sisäoppilaitoksen Kiinan treenaamaan tätä Shaolin Kung Futa. Minä aina muistan sen. Mielelläni muistelen, että se oli niin kuin jotakin elämää suurempaa. Että minä ihan uskomaton oli, kun tultiin sitten siihen koululle. Oli semmoinen iso valtava portti ja astuttiin sen sisään. Niin se tunnelma oli jotakin semmoista, mitä en voinut koskaan kuvitella, että se on mahdollista. Että siinä niin kuin lapset harjoittelivat kung fu liikesarjoja muodostelmassa ja toinen lapsi kantoi niin kuin teräviä keihäitä, miekkoja ja sitten ne niin kuin nyrkkeilivät siellä toisenlaisessa. Se oli ihan kuin olisi joutunut elokuvan kuvauksia. Minä vieläkin muistan sen tuoksun. Siellä oli semmoinen mutaa tuoksu siinä ja sitten oli semmoinen savu ja sitten kuivatut yrtit. Niin joskus minä yöaikaankin muistelen sitä, niin se oli jotenkin ihan uskomattoman kaunista ja hienoa, että se oli hirveän ikävä niin kuin se ensimmäinen koulu. Siellä oli väkivaltaa ja ruumiillista kuritusta, mutta siellä ei koskaan loppujen lopuksi ollut yksi, että kaikki ne ikävät kokemukset niin pystyi jakamaan opiskelukavereiden kanssa ja muiden kanssa. Ja siellä minä opin se, että kun suru jakaa, niin se suru puolittuu. Se oli todella mukavaa, että pystyi niinku jakamaan sitä. Ja samalla sitten, kun oli niitä mukavia kokemuksia, ei ne kaikki nyt tietenkään ollut ikävää, niin kun niitä mukavia kokemuksia, kun niin se ilo sitten kaksinkertaistui. Niin minusta ne oli todella hyviä niinku semmoisia oivalluksia, mitä tuli opittua niissä. Ja vaikka se oli ikävä koulu ja aina mietitään niitä ikäviä asioita, niin siinä valtavasti minä niin kasvoin ihmisenä ja minä innostuin sitä lajista niin paljon, että mä oon nyt tosiaan 20, ei nyt ihan 20 vuotta. Mutta mutta siis vapaaehtoisesti sä aikoinaan lähdit siihen ikävään kouluun. Joo, lähdin. Kun minä tykkäsin, minä olin katsonut paljon kung fu-elokuvia. Minä halusin jotakin
samaa itse kokea. Ja se oli kyllä ihan niin kuin semmoinen elämä niin kuin käännekohta. Enhän minä tiennyt, että se koulu on semmoinen, mutta sitten minä löysin tämän Nukusen kung fu opettaja, että minä käyn hänen luona yksityisopetuksesta. Hänellä ei ole koulu, että minä hänen luona asun. Minulla on sillä oma huone sitten. Onko teillä keskusteluja? Onko teillä yhteistä kieltä? Englantia me puhuttiin. Hän itse asiassa oli syntymäpäivät eilen viimeisenä. Se oli just semmoinen erikoislääkäritentin aikaa. En valitettavasti kerännyt hänelle soittaa, mutta laitoin viestiä onnettelut sitten. Kyllä. Onko seuraava Kiinan reissu tulossa jossain vaiheessa vai? No, nyt on tämä maailmanpoliittinen tilanne vähän ongelma. Mä haluan nyt katsoa, miten menee. En ole millään uskaltanut varata mitään. Mä nyt on tuossa Kontiolahden terveysasemalla maanantaina aloitan työt tuon tentin jälkeen nyt ja toukokuun loppuun mulla on se työsopimus. Sen jälkeen mä oon niinku vapaa. Mutta se vähän riippuu sitten, pääsenkö mä sen erikoislääkäritentin läpi. No kyllähän sä nyt, Joonas, pääset. Jos minä en pääse, niin kukaan pääsee. Kyllä no sinä sen nyt sanoit. Ja sitten jos en pääse, niin pitääkö tunkkisa sitten. Niin, justiinsa. No mutta ootko innoissaan menossa maanantaina töihin pitkästä aikaa? No kyllähän se aina jännittää, kun nyt mä oon monta viikkoa ollut ilman töitä, niin... Mutta mä ajattelin, kun mä en ole ikinä näin hyvin oppinut yleislääketieteen näitä ydinarvoja, niin mä ajattelin, että nyt mä oon parempi lääkäri kuin koskaan ikinä. Ja tervetuloa vaan kuka ikinä onkaan ensimmäinen potilas. Ruvetaan tutkimaan ihan päästä varpaisiin. Ensiksi ruksataan kaikki turhat lääkkeet pois. Niin, ja kaikki turhat tutkimukset pois ja keskitytään sitten toimintakykyyn tähän elinvoimaan. Joo. Pitäisikö meidän varata se ensimmäinen lääkäri? Aloitetaan tuseerauksesta, ruvetaan eturausta katsomaan. No se voisi olla ihan mikä se oli? Tuseeraus, se tarkoittaa pyllyreen kautta, kun tutkitaan eturausta. Niin. No niin, me ehkä lopetetaan tämä lähetys tähän ja ruvetaan varailemaan sitä aikaista kalenterista. Kiitos Joonas. Oli kiva ja avartavaa. Saatiin lääkärin viisautta. Oli kerta kaikkiaan. No niin, en tiedä mitä täällä huomenna tapahtuu tai ensi viikossa puhumattakaan, koska mielenkiintoiselta vaikuttaa. Tuseeratkaa mitä tuseeratte. Huomenna Inkerin kanssa, ensi viikolla toisten naisten kanssa. Ja sitten kun mä tuun takaisin, niin sä oot lähdössä. Mennään päivä kerrallaan ja asia kerrallaan, niin se on parempi. Mutta huomenna vieraana on monipuolinen kulttuurimies, muusikko Tommi Liimatta. Nähdään silloin. Hei. Hei. Ota housut.